Terve ja heipä hei, se on Sakke Plestelä taas. Tervetuloa tänne Fortnitein pariin, Fortnite Duon pariin. Tosiaan Veikko Kloi on täällä mukana nytten, vaan meillä on erikoisvieras. Meillä on täällä Jonsku JK, eli Joni Hesekurkku vai mikä? Joni Hesekurkku, mä kutsun tätä. Miksi sä haluat, mä kutsun sua tässä videolla, Jonsku? Kutsu vaan sillä kelpaa. Joo. Tosiaan joo, Jonsku on mun katsoja, jonka mä oon pelannut viime aikana aika paljon. Te varmaan tuutte laittaa mulle taas lisää niitä, että tuukko pelaa munkaan, mun epikki on tää, tuu pelaan. En mä tiiä, ehkä joskus. No niin justiinsa. Ehkä livestreamissa joskus. Mä en vaan tiedä, milloin on semmonen tilanne, että mä kerkesin kuvaa livestreamia. Nyt mä kerkesin kuvaa livestreamia, mutta mä en näköjään kuvaa nähtävästi. Ja tosiaan joo, minkä tämän videon aiheena on, niin Fortniteen tuli tossa toissa päivänä, en mä tiedä, tiistaina, tuli uusi itemi, tai oikeastaan se on vanha itemi, mutta se on niinku uudistettu. Eli tosiaan Spider-Manin Mythic, se web-shooter vai mikä olikaan, se tuli takaisin peliin, mutta erilaisena. Et se niinku, no siis se on ensinnäkin nimeltä Grapple Glove, sitä löytyy mapista erilaisista paikoista, täältä mä voin näyttää yhden paikan täällä. Ja tosiaan se on vähän niinku nerfattu versio, tai no on se nerfattu versio, mutta siinä on myös omia hyviä puoliansa siinä Grapple Glovessa. Eli se on niinku Spider-Manin Mythic, jolla pystyy menemään niinku, no siis se on se, millä pystyy menee seiteillä ympäri kaupunkia, mutta nyt se on Grapple Glove nimellä ja se on ampuu semmoinen köynnöksen tai semmoinen grappleen siitä. Ja tosiaan joo, siinä on semmoinen juttu, että kun saatat 3 kertaa kiinni esineestä, sä saat speed boostin sillä. Eli sä voit liikkua tuolla Grapple Glovella, sä voit liikkua sillä nopeammin kuin Spider-Manin Mythicillä, mennään tuohon missä se löytyy ainakin. Niin selvä. Sä voit liikkua sillä Grapple Glovella paljon nopeammin loppujen lopuksi kuin Spider-Manin Mythicillä, mutta sä et pysty tekemään mitään kauhean hienoja temppuja sillä. Sä voit niinku hyppiä kauhean korkealle sillä ja tehdä mitään semmosia liitohyppiä taivaan, jos teet jotain päkkäreitä tai semmosia. Et se on niinku, se on nerfattu, mutta se on myös buffattu versio. Ehkä enemmän nerfattu. Ja tosiaan joo, sitten vielä yksi juttu, että siinä on vähemmän käyttökertoa kuin Spider-Manin Mythicissä, että se ei ole niin OP kuin Spider-Manin Mythic, mutta kyllä mä tosta tykkään, mä oon aika paljon käyttänyt sitä nyt. Tosiaan, joo, mennään tähän. No on tämmösiä tolppapaikkoja, mitä löytyy mapista useampi kappale. On ollut markkinoin tuossa. Tuleepa tänne aika paljon pelaajia. Tuottaa vaan suoraan, mennään tuohon bensikille, mikä on se meidän hieno taktiikka. Me ollaan tänään käytetty aika paljon. Tosiaan tämmösiä erikoisammubokseja löytyy täältä. Otat siitä Grapple Gloven. Se on tosiaan tän näköinen, 30 käyttökertaa. Ja tää toimii samalla kuin Spider-Manin Mythic, mutta vähän erille fysiikoilla. Toi menee ton kasvin luokse, mä oon tappas. I will kill you. Tosiaan kuten näet, että saa erilaiset fysiikat tässä Grapple Glovessa. Tälle on asetta. Sä oot ihan hemmetin kusessa, poika. Se lähti karkuun tuolla! Noniin mä tapoin. Se lähti karkuun tuolla. Mulla on semmonen ongelma, että mä en näe tota... Tästä muuten tulee hyvää luuttia. Kuotat nää kasvit tästä. Mutta mulla on semmonen ongelma, että mä en näe mun inventoria tällä hetkellä, mitä mulla aseita. Kun aurinko paistaa liikaa. Okei, tää on vähän... Moikka! Adios! Ui, sit kolmas veppi. Nyt mä oon speed boosti. Tosiaan tässä näette Grapple Glovea vähän. Huh. Voittoa tuskin tulee tapahtua, mutta mä menen riipuutosta myöhemmin. Mä lähden maanpakoon. Noin. Maanpakoon, mutta pysyt maassa. Maanpakoon, mutta mä en koske maahan ollenkaan. Ei, wow, that's that work. Mä tuun hakemaan sun riipuutin myöhemmin, kun se on turvallista. Mulla ei mennä mitään luuttia itselläkään vielä. Mut joo, sinä näette vähän Grapple Glovea. Mitä? Mulla ei pelkkä shotgun vaan siinä. Joo. Mä en kerännyt luuttia vielä missään kohtaa tässä äsken. Mutta mun toinen nimi on niinku, mun ensimmäinen nimi on Sakki Plays niinku kanavalla. Mun toinen nimi on sitten riipuuttausmestari Sakki Plays. Sir Sakki Plays. Koska mä oon niin hyvä riipuuttaa tässä pelissä nykyään. Veikko voi todistaa se. Sakki Alavia Pakki. Mä en halus pitää tuon Sakki Alavia Pakki nimeä tossa ollenkaan, mutta se nyt on siinä. Koska mä en voi muuttaa sitä mitenkään, ainakaan tietääkseni. Tosiaan mä ostin tänään tänne Tech Bundlen, vai mikä tää on? Mistä tulee tää Tekno Lynx, Tekno Piili? Ostin tän tänään, joo. Tossa vähän aikaisin, pari tuntia sitten. Tää maksoi aika paljon, mutta mä muistan, peli hienoimpia skinejä. Ainakin tää Lynx on peli hienoimmista skinneistä, mitä mulla tällä hetkellä on. Mä vaan tykkään tästä skinneistä ihan sikana. Vissi tää on kyllä hyvä tää Spider-Man, tää ei meidän Grapple Glove. Kattokaa nyt katsojat, herra jumala. Tää on melkein sama asia kuin Spider-Manin Mythic. Sitten mennään tänne. Sama asia, mutta eri värinen ja yhdellä kädellä. Ja vähän eri fysiikkaa tässä. Ja 1/3 panoksia sitten. Niin, ja vähän erilaiset fysiikat tässä. Tää on enemmän tämmönen niinku koukku, kuin mikä semmonen lepsu. Voi perse, ne tulee sieltä. Tää on sama tilanne kuin siinä aikaisemmassa pelissä, mikä pelattiin lämppäotteluun tossa. Joo, ne seuraamaan, voi...
Mä pääsin kyllä karkuun Grapple Globella, mutta kun mulla on paljon käyttökertoja siinä enää. Joo. Näyttökertoja? Nettikertoja. Toi on yhtään hauska juttu. Siinä ei mitään hauska. Ei sen tarviikaan olla hauska. Niin, se on niin huono, että se on hauska tai... En mä tiedä. Tässä on tämmönen glitchi, että jos te slaidaatte tollaan katsovat, niin ei tuosta cooldownia ollenkaan. Että samantien koska te maahan, niin käyttäkää toi slaidaus. Niin teille ei tuu cooldownia ollenkaan. Oh, mä toivon, että kerkeen riivuttaa sut. Miks mä en puillaa tässä, voi puillata? Noni. Mä unohdan, että pelataan puillauksella. Ne tulee varmaan autolla tänne kohta, mutta kannattaa luutta aika nopeasti sitten. Että semmoista. Olis kyllä hakea jostain nopeasti vaikka autoa lähtee menee. No kyllä sen varmaan luutii takaa mieluummin. Koska sit mä jäädän kuitenkin jossain kohtaa kiinni. No, pakko fighttaa. Me ei voida vaan juosta karkuja tai ajaa karkuu vihollisia aina. Kummikakin hiiri. Täällä on heavy sniper. Ei hemmetti. Siis toi heavy sniper rikkoo tän loot puoli. Ei, mulla on yksi käyttökerta tässä Grapple Glovessa. Mä vielä näytän, miltä tätä näyttää hienommin. Tässä se on epikki. Nyt tulee kiire, tänne tulee auto. Mennään tuohon ylös. En mä pääsis siihen. Joo, sieltä tulee tyyppejä. Tänne. Mulla on aika surkeita aseet kyllä. Joo, tuo mennään. Siinä. Ehkä mä puilaan, kenenkään mä muistan. Sillä, se on, mä haluun sen Grapple Glove itselleni. Nyt tänne! Tässä. Räkki. Se on ihan lovi. Hitto, mä en osu täällä mihinkään. Ei! Mulla on loppu panokset kaikista, mulla on pakko lähteä pois täältä. Tuu taksi. Mä en voi tulla, mulla on panokset lopussa. Ei tuu kyytiin. Ei ku ei oo. Tuu tähän, hoidetaan tää. Eli sille karkuun. Mä katsoin, että mulla on panokset lopussa, mutta mä en nähnyt mun aseita, kun mun aurinko paistaa tähän näytölle. Ei mulla olekaan panokset vielä lopussa. Villieläin takana. Joo, mennään hoitaan. Oi, mä en saa käydä. Tässä on tää tyyppi. Mä haluan hoitaa tätä. Kaksi sekkaa. Missä se menee? Siinä. Tuossa puussa. Se käyttää riftiä, et oo tosissa. Otiks sen eläimen mukana, et oo tosissa. No se eläin tätä alkoi tippu. Joku pöyli meidän taksi. Häh, tossa tyyppi mennä. Mä en tiedä vittekö mennä perään. Tossa on meidän taksi ja joku pöyli se äsken. Tuu vaan alueelle, mennään vaan alueelle tästä. Kun kerran saat ilmanen riftikin siitä. Mulla on ihan surkeet aseet, mä tarvisin niinku parempaa loottia, lisää ammoa, lisää raksaa ja Grapple Glovea, mutta en mä tiedä löydäks mä Grapple Glovea näin tässä videossa mistään muualta. Kyllä joku tyyppi saattaa dropata sen, mutta siinä on tosi vähän katselukertoja. Siinä on tosi vähän käyttökertoja. Käyttökertoja on paljon vähemmän mitä Spider-Man Mythicissä, mutta ihan on nerfattu versio siitä käytännössä. Mä haluan tän chestin. Musta se olisi kiva, että chestistäkin voisi tulla se Grapple Glove joskus. Tänne tulee tyyppi. Eläimellä tulee tyyppiä sitten. Taksilla. Ei huomannut. Ne on tuolla sen puskossa. Taksi ei huomannut, mutta... Hyvä. Nää me voidaan kyllä hoitaa. Tuolla. Ah, mulla on hammeraara, en mä suomannut. Mä oon se pelaaja, että susiin monta kertaa. Mä oon ikinä varma, osaanko mä siihen pelaajaan vai siihen eläimeen, mutta mä aina oletan, että ne on siildiä, kun ne ratsastaa noille. Siitä yleensä tietää. Noniin. On myrsky, mä en suomannut. Myrsky. Mä oon aina myrskyks. Ei se ole myrsky. Tämä on se myrsky, mutta niin kuin, kuka sanoo suomeksi? Tässä on stormi! Mä kuolen tänne. Ui saakka. Ei nyt kuole, mutta otan tänne. Mä jäin jumiin. Mäkin jäin johonkin jumiin. Täällä! Siinä on joku näkymätä. Mä vihaan hammeraaraa. Tai mä vihaan tätä, mä en vaan saa käyttää tätä. Tuu pauhtaa vähän. Se on parempi lähiase kuin kaukaa. No ei sillä kauas pysty ampumaan mekin yhtään. Aha, Lamborghini. Kivat kekkerit täällä on tällä hetkellä. Me ollaan vähän hodarissa. Mä katson shieldia nopeeta. Shieldia. Mä otan tohon tommonen. Mullakin on pikpuni. Noniin. Mä oon saanut tähän videon loppuun sen Grapple Glovea, mutta... Kyllä mä niinku hyvin sitä näytin jo tässä videossa, mutta kuitenkin mä oon saanut nähdä tässä lopussa vielä käyttää sitä hyvin. Ja tuo. Täällä on niinku ihan... Tuolla on tyyppejä. Tuolla on tyyppejä. Tuolla on tyyppi, jota mä voisin ampuakin. En ihan osu. Ja sitten tuolan tyyppi. Ja tuolan tyyppi. Herra jumala, tää on niinku kunnon Battlefield tällä hetkellä. Ja toi. Tuo on
Kuva, tossa, tossa, tossa! Mä loppu aaran panokset. Onks sulla aaran panoksia? Ei oo 17. Tää menee myrskyy. Aa, et se menee sellasen luutteen, kun se on. Puoli. No niin, se luutte, on se stormissa sitten. Mulla loppuu panokset ihan kaikesta. Mulla on aaraskin vaan 14 panosta. Vittu, toi hommera näyttää kaukaa se. Mulla on 12. Mulla ei myös 14. Mä menen tonne stormiin hakeen noin, mun on pakko. Oli kiva tunte, mut mun on pakko mennä tänne. Ai, siinä on lihaakin. Mä oon kyllä medmisti, mä oon huono antaa sua medmisti. Aa, no mulla on lihaa täällä muutenkin. Lihaa ja perunaa. Tuu nopeasti sitten. Mulla on medmisti täälläkin. Mut mä käytän sen mieluummin sen alueella vasta tuota medmistiä. Aa, tois turmikin lähtee. Ei hitto. Mä yritän päästä sinne. Mä sain myös paremman haulikon sieltä, että se on hyvä juttu. Noni. Assaltin saas vähän ammuksia. Mä voin dropata AR ja SMG sen panoksen, sillä oli mennä aika paljon. Mä tein 19, mä vaihdan assaltin. Oota. Siinä on AR ja siinä SMG. Hyvä. Nyt ei pitäisi mennä panokset tehdäkin. Tässä on tyyppi, tässä. Mä kuulin tässä visuaalissa tyyppi. Pitäisikö tää auto räjähtää tosta? Aa. No sit. Räjähtäs. Räjähti. Noni. En huomannu osuuko. Mä siellä polttaa kaikki noin puut. Ne voi ottaa tuulia makea. Mä menin sinne. Mä otan granul varmuuden vuoksi. Okei. Okay. Joo, täällä on kunnon fight. Nyt. Mä en vielä puildaa, mä haluan pitää matalaa profiilia. Nyt mä voin kyllä alkaa puilla, kun ne näki mut tälleen suoraan. Ei, mä sain jonkun crackiin, siellä alhaalla. Ei, varo, tuo! Voi tulla selkää. Se yrittää varmaan tulla selkään tai yksi tyyppi. Mä tein tälleen. Oh, mut toi stormikin. Uh-huh. Tällä. Tätä se ei tuo hetkessä. Noni, sit tähän. Noin. Vastin alueelle. Aika monta aaron seinää. No otettiin aika monta aaron seinää joo. Kukkuu! Osuin ihan kivasti siihen. Oi se osu! Mitä? Moni on seinän takana ja se osu. Sillä tulee sillä jutu. Oi! Pysy kaukana, tää on mun kämppä! Mun kämppä! Us! Onko kuitenkin raho tuttu sana? Ui! Nokki! Oi! Mä olin niin lähellä hypätä sinne. Mä tipuin sitten ihan välistä. Toinen nokki, yritä pärjää sen toisen. Tapoin. Sain on kruun. Sain. Ai mä otit kruun myös. 60 FPS, oh jee! Yeah. Pitäisikö mun kärrätä tällä? Ota tänne alas. Mä voin revata sut vielä, mä en sitä tajunnut. Ui! Mä tipuin ihan... Siinä oli yksi pikku rako. Okei, okay, mä oon kusessa. Ei, mä tein... Ei, mulla loppu seinä! Mulla tuo... Mä en voi saada sua revattua. Siinä, mitenkään. Siinä. Aina seininä. Näin on mun seinänä kaikki. No mun raksat. Mä en voi... Mulla loppu seinät taas. Mä en voi... Ei. Jättäkää mut rauhaa. Mulla ei armoroitu seiniä enää. Jättäkää mut rauhaa. Mä oon ihan lirussa. Mä en voi tehdä mitään. Ainakin mulla on raksaa vielä vähän. Ei! En halua kuolla! Ainakin kuolla. Ei vaan mut, et pysty. Unohdat koko homma. Knokki! Ei! Mä sain knokattua vielä sen toisen. Se oli mun selkää. Ei hemmetti. Joo, mennään lobbyin. Noniin. Vitsi, mä vielä sain tapettua sen toisen siitä vielä. Mut ei se riittänyt. Joo, mä näin kun sitten voit sieltä ihan korkeata damakea. Mä just sain pelastettua itsenä. Mä olin lähellä itsekin tippua sieltä. Mutta joo. Mä tipun ihan pikkuraasta, mä yritin hypätä ja ampua sitä. No. Tosiaan, siinä oli tää Fortnite Duo-video. Grapple Glove, ihan... No siis on se varmaan yhtä hyvä kuin Spider-Manin mytikki mun mielestä. Olikin mielekin. Siinä on vähemmän käyttökertoa, että se ei ole ehkä niin hyvä. Mutta kuitenkin, se on hyvä itemi. Pidän siitä. Ja tosiaan, siitä melkein saatiin voitto. Tulti top 5. Mutta joo. Toivottavasti piditte videosta. Jos piditte videosta, niin rahti vähän missä tykkäästä. Se on tää silmasta. Ja jos teikö sitä mun kanavaa sisältä enemmänkin, niin voit laittaa kanavan tilaukseen, sen kyllä taisi ilmaista. Joo, mennään ensi videon parissa, ja siihen asti se on... Hei hei!